Näin ponkaisevat miehet takakaarteesta liikkeelle ja hyvin lähtee sieltä heti Usain Bolt. Pitkä mies tulee, hyvin tulee myöskin Portugalin mies ja hyvin tulee myöskin Tyson Gay, joka tällä hetkellä 105 tulee johto paikalla. Tulee voimakkaasti. Tyson Gay johtaa tätä juoksua tällä hetkellä. Ulkoradalta tulee myöskin erittäin hyvin Xavier Carter. Nouseeko Carter? Kyllä nousee, tämä on juoksun yllätys.